Hyvää alkuiltaa jokaiselle. Joo, äsken tuli käytty suikussakkiin ja ennen illalla läksin joskus 8 aikaa päivystyksen sairaalla ja oli ihan perhän heikko olo ja sillä ruvettiin keuhkopotin tulehdus ja antibioottia on syönyt nyt, niin tälleen. Huomenna olisi työpäivä. Lehden jakelua ja tälleen. Joo. Mutta palattu pitiätte iäri ja minä toivotan kaikille oikein mukavaa illan jatkoa. Morjens!